Sehän on sitten toisen kaapiston maalaus menossa. Tämäkin joutui niskan teki. Tämä joutuu varmaan 3 kertaa. Todennäköisesti. Näyttää ihan surkeutta. No se on vielä. Sitten täällä mä tein hiekkapuolaisin toisen kumityyny toppari systeemiin ja toinen puhaltamatta, toinen puhallettu. Mä otan ton, nyt mä sain puhallettu noin kiertekitto puhtaaks, niin ottaa toi kumi irti sitten vasta. Ei kannata ottaa vielä, nää näyttää niin hyviltä nää kumit, että eipä näitä tarvitsekaan uusia, saa vaan ton motterin irti. Sitten nämä tietysti vielä pois, niin saa puhallettua kunnolla sitten tuolta altakin. Ja joo, eikä noille puolelle, tai siis tuonne puolelle tuolla kaapissa. Viime talvenahan mä tein tähän näin jalat ja pyörät. Vähän kurotin tätä, niin nyt tää on ihan ok. Ja sitten laitoin tuon pölyn pois. Systeemikin tuossa ensin kuntoon. Ei niin mikään kaunis on, mutta tuo päällä oleva levy on testissä siinä vaan, että täytyy siihen tehdä oma levynsä, että se puhaltaa vaan alaspäin sitä tätä pölyä. Niin voisi siinä olla semmoinen torvikäyrä, mikä sitten puhaltaa sen tuonne pois seinästä päin. Joo. Tuota letkua voisi vähän lyhentää. Miksi mä maalan mun kiinnitysrautoja mustaksi? No. Joo. Tämähän on muuten nyt valmis. Tää maalauskin täällä. Tuolta toi pystylauta vielä. Nyt täytyisi oikeastaan punaisella vetääkin. Sitten on noin venttiili suojat laitettu tuohon. Joo, ja pahvithan täytyy kerätä pois tuosta. Sitten täytyisi räystää, että saada vaan tänne rännit ja syöksytorvi. Sama tuolle toisellekin puolelle. Täällä on. Tai toi. Sitten maasta ruiskuu aina toi kura tuohon seinälle. Täällä on toi täytyy ostaa uusi, mä sen kerran jo korjannut. Sitä ei saa enää. Toi perinpohta penttiin vielä syöpö. Kuten on muutenkin tämä. Tämä ei enää toimi toi paineensa. Mä tätä öljy. Se kattoo. Tää löytyy pelkästään omanansa. Niin sitten mä löydistän sen tuon öljyannostelijan kanssa, vaikka sitä nyt oikeastaan tarvinnutkaan. Joo. Joo, nyt taas löytyy yksi selitys Silverarun oudolle käytökselle jyrkästi kääntäessä. Täällä on alatukivarren kiinnitysreijät, soikeet. Ja tämäkin ei tahtunut oikein lähteä poiskaan täältä, niin täällä on, piti noin. Miksi on aina lumpsahtanut näin? Ja täällä ylhäällä ja alhaalla, eli täällä on nyt kanssa kalvannut.
Joo, se, sitä ihmettelin aina, että miksi se jyrkästi käänsi, niin tuntui sen lumpsahdus. No noihin on korjattavissa, ettei siinä mitään, mutta... Joo, tällä puolella taas on ihan niin kuin pitääkin. No tääkin on vähän pikkusen pystysuolassa. Joo. Mitä tästä vielä löytyneekään? Joo. Täällä on toinen kerros menos maalia. Voi olla, että tää oikeesti tarvii sen kolmannen. Katsotaan nyt sitten. Katsotaan nyt sitten, niin näin. Sitten mä nyt piti samalla täällä neulahakkuria käyttää, niin mä oon tässä sitten hiekkapuolisin ylätukiparsista toiseen. Ja nyt näkee oikeesti, miten toi... Olin tuosta niin kuin kirjoittanut tuolla loppuun, että miten noi helat tuolla on, mutta nythän tuo on ihan yksinkertainen. Täältä päin painetaan asti ulos. Pidetään koko rauta sitten pois sieltä. Ei tämä nyt ainakaan... Tuohan on muuten... Nämä on vinossakin. Tämä ei ole keskellä enää tämä. Ei ole joo, se on se kuminin väliä kulunut sieltä. Ei ole akseli. Se on vähän niin kuin täällä päin. Tämä taitaa olla vähän paremmassa kunnossa. Tai siis sillä, että se ei ole niin vinossa. Tuo aika laillakin toi. Joo. Se on vissiin täältä sitten lähtenyt kumia pois. Joka tapauksessa molemmat. Molempiin tulee uudet puslat. Ja todennäköisesti nailon. Siinä on joku numerosarjakin. Jos me tuota pitää katsoa näyttää. 3536 L. L varmaan vasen. Joo, täytyypä katsoa. Löytyy tuosta toista sama. Sama numerosarja, mutta R. No niin, R-hän sieltä löytyy. Joo, en mä nyt ole enempää tänään puhalla. Halusin vaan nähdä, että onko siinä R. Mä olin ne merkannut, kun on epäkeskeiset, eli ne ei toimi. Ne ei ole identtiset keskenään. Tässä on kallistus. Niin tuota, ei tarvitsekaan merkata niitä sitten. Joo. Nuo pitkät raudat ei tuolla mahdukkaan sitten. Joo. Sitten nämä etumaiset. Toi on vielä ehjä, mutta tuosta on lähtenyt. Mä täytyy tuo koukku pois. Siinä kuuluu tämmönen koukku olemaan. Täytyy katsoa, jos löytyisi molemmat uudet.